Sinulla on kätkettyjä voimia sisälläsi. Ja ainut mitä sinun pitää tehdä vapauttaaksesi ne, on hengittää hyvää elämää sisään ja huonot ajatukset ulos. Tällä harjoituksella sinun on mahdollista tulla parhaaksi versioksi itsestäsi. Nämä sanat menevät alitajuntaasi, eikä sinun tarvitse tehdä mitään muuta kuin kuunnella. Annat vain sanojen herättää voimat sisälläsi. Ota siis mukava asento. Sulje silmäsi. Rauhoita itsesi hengittämällä syvään muutaman kerran. Jatka sitten hengittämistä normaaliin tahtiin. Minä kehitän itseäni joka päivä. Minä olen parempi tänään kuin eilen. Minä luon oman todellisuuteni ja universumi tukee minua unelmissani. Minä olen juuri nyt tässä. Olen täysin läsnä. Minä etenen elämässäni itse varmasti. Minä olen motivoitunut. Minä olen onnistunut. Minä olen menestynyt. Minä olen energiaa. Minä olen kärsivällinen. Minä olen keskittynyt. Olen läsnä. Minä olen rakastettu. Minä rakastan. Olen onnellisuus. Minä olen arvokas. Minä olen rikas. Minä olen hyvinvointi. Minä olen omien ajatuksieni mestari. Minä olen viisas. Minä olen tarpeeksi. Minä olen kiitollinen. Minä riitän. Minä olen rauhallinen. Minä olen rakastava. Minä olen kallisarvoinen. Minä olen terve. Minä olen vahva ja elän upeaa elämää. Olen positiivinen. Olen täysin tyytyväinen itseeni. Olen optimistinen. Minä olen toiveikas. Minä olen itsevarma. Minä olen terveellinen. Olen viisas. Minä olen voima. Minä olen energinen. Olen vaikutusvaltainen. Olen avoin oppimaan. Minä olen tärkeä. Minä uskon itseeni. Minä olen sinnikäs oppimaan. Olen peloton. Minä opin tänään jotain uutta. Minä olen tasapainoinen. Minä olen rauhallinen. Minä olen vapaus. Olen avoin. Olen upea ihminen. Minä olen rentoutunut.
Minä hallitsen elämääni. Minä rakastan elämää, jota elän. Olen yhteydessä kaikkeen olemassa olevaan. Olen tässä hetkessä. Olen tässä juuri nyt. Minä kehitän itseäni joka päivä. Minä olen parempi tänään kuin eilen. Minä luon oman todellisuuteni ja universumi tukee minua unelmissani. Minä olen juuri nyt tässä. Olen täysin läsnä. Minä etenen elämässäni itsevarmasti. Minä olen motivoitunut. Minä olen onnistunut. Minä olen menestynyt. Minä olen energiaa. Minä olen kärsivällinen. Minä olen keskittynyt. Olen läsnä. Minä olen rakastettu. Minä rakastan. Olen onnellisuus. Minä olen arvokas. Minä olen rikas. Minä olen hyvinvointi. Minä olen omien ajatuksieni mestari. Minä olen viisas. Minä olen tarpeeksi. Minä olen kiitollinen. Minä riitän. Minä olen rauhallinen. Minä olen rakastava. Minä olen kallisarvoinen. Minä olen terve. Minä olen vahva ja elän upeaa elämää. Olen positiivinen. Olen täysin tyytyväinen itseeni. Olen optimistinen. Minä olen toiveikas. Minä olen itsevarma. Minä olen terveellinen. Olen viisas. Minä olen voima. Minä olen energinen. Olen vaikutusvaltainen. Olen avoin oppimaan. Minä olen tärkeä. Minä uskon itseeni. Minä olen sinnikäs oppimaan. Olen peloton. Minä opin tänään jotain uutta. Minä olen tasapainoinen. Minä olen rauhallinen. Minä olen vapaus. Olen avoin. Olen upea ihminen. Minä olen rentoutunut. Minä hallitsen elämääni. Minä rakastan elämää, jota elän. Olen yhteydessä kaikkeen olemassa olevaan. Olen tässä hetkessä. Olen tässä juuri nyt.